No niin, eli sitten jos lähdetään lämmittämään tuolla kattilalla, niin tämä hana kiinni ja tämä hana kiinni. Ja ennen sitä niin sammuta tuo maalämpökone, eiks niin? Ja sitten käyttövedet. Käyttövedestä laitat tämän kiinni ja puolestaan avaat tämän, eli vaihto. Tuo auki, tuo kiinni. Ja toi otetaan auki, toi hana. Sitten nämä pitää ottaa auki. Tuo ja tuo. Kiertovesipumppu päällä. Tämä töpseli. Oikeastaan sit on niin kuin kattilan päässä tämä homma. Sitten jos haluat varaajat mukaan, niin nämä auki. Ja varaajalta täytyy pumppu laittaa päälle tämä. Niin oikeastaan sillä. Sen jälkeen niin sulla on tämän perässä kaikki.